YouTubesta morjesta. Se on tärkeä päivä, nimittäin pop-up-päivä. Kello on nyt 8 aamulla. Mä oon suihkutellut, pessy hampaat. Nyt mun pitää jotain syödä naamariin ja sitten me lähdetään valmistelemaan pop-upia ja näitä paitoja myymään. On muuten niinku rehdisti paras teepaita, mitä mulla on ikinä ollut päällä. Ja hei, oli meillä tää toinenkin printti, katsotaan. Kato, tollain kamo. Menee vitun näppärästi niiden meidän kamohousien kanssa. Sama tyyli. Ja tuolla menee toi. Mut nyt se kaikista tärkein, eli aamupala. Noin tohon päälle vielä. Tommonen vielä kylkeen ja ei muuta kuin ääntä kohti. Auto on jo eilen pakattu ja ihan just lähetään. Nähdään siellä. Toivottavasti jengi muistaa ottaa aurinkorasva. Se on luvannut niinku aika aurinkoista päivää. Ehkä mun pitää sanoa Snapissa tosta. No niin, ollaan saavuttu tänne Koppinpuistoon. Siinä on PVOlle-pistettä jo ja lavaa kasataan. Kuka kysyy? Ja tää on ensimmäinen kerta, kun mä näen tänään videolla ilman, että se on krapulassa tai kännissä. Mä oon hyvin levännyt. Tänään on tärkeä päivä, niin on pakko olla vähän skarppina. Ja nyt on eri biitsi kuin yleensä. Me kasataan meidän pistettä, niin katsotaan sitten. Nyt täytyy kyllä sanoa hevosille, että tulee kyllä hieman rankka päivä ehkä. Me soitetaan musiikkia täällä hirveän kovalla ja te joudutte nyt vähän kuuntelemaan sitä, mutta tykkäättekö te EDM:stä? Kyllä ne tykkää. Mikä meininki? Puolukana, Method. Ollaan oltu pari tuntia täällä. Meillä on teltta pystyssä, toinen tossa. Meillä on tunti aikaa. Meillä on ihan vitusti PV, yli 1500 kappaletta. Käydään katsomaan, mennään sinne. Näistä ei sais niinku mitään viedä pois. Et tulkaa poistaa. Täällä on vittu PVOta, kreatiinia, remmejä ja rannetukia, naisia. Täällä on ihan muutama tämmönen W-energijaos. Nää on menossa kaikki siis jakoon. Näistä ei myydä mitään. Eli tulkaa nyt vittu hakee omanne. Ennen kuin mä juon kaikki. Ollaan saatu pora käyntiin. Täällä on 2 minuuttia ollut pop-up käynnissä ja jono alkaa muodostumaan. Sitten meillä on peili täällä. Mog. Tässä on meidän kuteet. Mikä meininki? Hyvä. Vittu. Leuvetutanko tulee. Lava on kohta valmis. Kaikki hyvin vittu. Ei tässä mitään saatana. Vähän myöhässä, mut kyllä tää onnistuu. Se on meidän kohta ensimmäinen kauppa. Respect Olavi. Se otti tän meidän kamopaidan. Vitun tyylikäs. 100% puuvilla. Pistä tohon noin. Minä hauska päivä. Ja siinä ootte. Meillä on lava pystyssä ja tytöt poseeraa siellä. Mun mielestä tosta lavasta tuli muuten vittu todella hieno. Onhan toi ihan hieno. saatana. Onhan toi. Käy heittää joku. Tuliks ilmanen paita? Pistä tohon noin. Sieltä lähetti ilmanen paita, äijä veti leukoi. Onnittelut. Onks tää se Bikini Fitness-sarja? No niin, heitä sun lempipose. Ja seuraava kilpailija numerolla 1. Otto Manninen. Vitun idiootit. No niin, me ollaan saatu W-herrakin tänne. Vihdoin ja viimein. Matti myöhäisen on aina hyvä olla. Niin. Ei, mut muodikkaasti myöhässä. Täällä on W-pisteellä ihan älyttömästi jengi. Mennäs kattoo mikä meininki täällä on. Täällä on jaos ilmasta W:tä. Jos sä jaksat nostaa sen vasaran, joka on... Missä? Siellä menee vasara. Lähteekö ilmasta veet? Ei vitussa lähde. No ei voi mitään. Seuraava kilpailija. Ei vittu kun se on liimattu. Äijät laittaa täällä feidin minttiä. Täällä on Blendsin piste. Täällä on näitä hiustuotteita, mitä minäkin käytän aina. Ja aina kun multa somessa kysytään, niin, että mitä sä käytät, niin mä käytän Blendsin pomadea. Kannattaa käydä koppaan. No, se on todella hyvää tavaraa. Kyllä mä oon nyt kaiken nähnyt, kun kaverit vittu öljyy toisiaan. Siis tännehän tulee se päivän punaisin kilpailu, mihin Otto sitten osallistuu tunnin päästä. No niin, nyt se on lähtenyt pelti paljaaksi jengille. Siellä on Elmo ihan öljyttynä. Kato, mä melkein näen itteni tosta. Hello! Elmo osallistuu rusketuskisaan, mutta musta tuntuu, että Olle rusketusmokkaisen. Mä en osallistu mihinkään kisaan tällä kondiksella. P. Diddy getting oiled up. Ota pala. Pistetään selkäänkö? Kiimasta lähtee. Mä en oo koskaan öljytty, ei koskaan. Ei koskaan. Sitten me mietitään, että minkä takia kehonrakentajista puhutaan sitä, mitä siitä puhutaan. Meanwhile äijät. Kullanruskea Lorenzo hieroo mua vittu kesäpäivänä, on tää ihan mahtavaa. Ei tässä paljon paremmaksi oikeastaan edes nähdä. Käydään kattoo, että miten tää penkkiskaba etenee. Siellä on ainakin iso mies penkkaamassa.
Joo, ja vetää reppejä. Kai se menee. Heitä tohon noin vitun kova. Mihin kiloihin me mennään tänään? Nyt kun mennään 170 mä uskon. No niin, se on ihan hyvä. Meillä on varmat varmistajat täällä. Mä en häiritse enempää, ettei satu mitään. On täällä ihan hyvä määrä porukkaa saatu saatana puista täyteen. Hieno nähdä. Täällä on jengi kokoontunut kattoo tätä penkkikisaa, niin kai mä itekin sitten menen kattoo sitä penkkikisaa. Ylös! Ais. Otto, tuu heittää päivän kommentti. No siis hyvin on mun mielestä mennyt. Oli tässä pikku mikkiongelmia, mutta penkkikisa on täällä. Joo, nää masinat ei toimi. Joo, ja mikit ei toiminut, mutta penkkikisa menee kovaa eteenpäin. Ja Onks sä menossa seuraavaksi? No, oliks sulla joku 250 tulos? mä ajattelin 180 ottaa tänään. Kyllä jos katsoo tätä rintalihaksia. Oi vittu, mitkä mannerlaatat. Ylös! Ai saatana. Siinä oli liian iso vastus. Oisin nostanut. Saatana ihan mikä tää. Ei, mutta tosiaan, jos et oo käynyt ennen PVOlle pop-upissa, niin mitä täältä voi odottaa? Meillä on PVOlle supplementsei. Sieltä saa kaikki mitä tarvii treenaamiseen. Sitten meillä on Gotta Athletics. Meillä on vaatteita myynnissä tuolla. Tuolla meillä on kaikennäköistä aktiviteettia ja skabaa. Sitten totta kai täällä jaetaan ilmasta energiajuomaa, W-Energy nimittäin. Ja nyt meillä on uutena lisäyksenä äijät heittää kuttei, heittää fledat minttiin. Täällä näin. Alkaa olla aikamoinen festaritapahtuma, että suosittelen kyllä kaikkia niin kuin tulee tänne, että nämä on hienoja päiviä aina. Sitten on PVOlle penkkikisan virallinen omistaja tällä hetkellä. Elikkä Nuturi. Varmaan kiskaseet on tosta niinku ihan huvikseen. Minkä takia äijä niinku leikkii tommosilla painoilla, että mä en niinku vois edes koskea tohon. 170 kiloa. Ensimmäinen ukko inessä. Ja mennään ylös. Kevyt. Se on kyllä uploadien arvoinen suoritus. Mulla on ihan kohta vuoro, kun mä oon venannut, että nää menee nää tästä nyt. Mä hakee 180. Kuuletko, että mä vähän ängätä? Mä lupaan näin, että mä. Oliks se jotain? Joo. Me ollaan päästy Rahkan ja Oton ja Seven ja Ollan kanssa tuomaristoon. Täällä on Lloyd Libiso perkele meille juontamassa kilpailuja. Täällä on todella paljon jengiä edessä. Ei mitään. Katsotaan. Otto voitti jo isoimmat jalat. Katsotaan kuka voittaa seuraava. Rahka, kuka vei voiton Framemogista? Sitä voi sit tutkia, eikä se kaikki huomaa mitä helvettiä. Täällä on jollain frame ja se moggaa. Kaappi. Mies kuin veistos. Ai tulihan sieltä vielä yksi kilpailija. Kukahan se mahtaa olla? YouTubesta morjesta. Täällä ollaan Renen kanssa vittu. Nyt loppu mulla on jotain smäikää tossa kamerassakin. Ollaan Renen kanssa täällä vittu juomassa Hard Shelteria ja pop-up oli suuri menestys. Kiitos kaikille käyneille ja kato. Mä laitan tähän Bart Simpsonin viereen, mä jätän tähän tilaa. Ei kun kato. Laita Pop Smoke. Hait sitten niin kaukaa kun voi hakea, oikeesti. Joo, sus ja Pop Smoke on vitusti samaan hakee. YouTubesta morjesta, me ollaan täällä VVOlle pop-upin jatkoilla. Mä laitan tän YouTubeen! Sano terveisen! Sano YouTubesta morjesta! YouTubesta morjesta! Täällä me ollaan vittu Severin kanssa yössä. Me ollaan lähes baariin. Taksi on matkalla, Jase ei tiedä milloin taksi on täällä, mutta taksi tulee kohta tänne. Mä oon kyllä tilannut sen. Saatiin mahdollisesti häärät meikän kattoperiltä just äsken.
Mä oon vittu meiningissä mukana. Täällä ollaan taksissa ja täällä on vittu molemmat otot takapenkillä, ihan vitun pleksit. Mennään. Moro! Kiitti kaikille, ketkä kävi pop-upissa. Oliko sulla hauskaa? Mulla oli ihan vitun hauskaa, mä elän näitä päiviä varten. Pop-up oli 5/5. Se meni helvetin hyvin, niin seuraavan täytyy olla. Festarit. Me hommataan sinne artistei, me hommataan sinne seltserei ja me vedetään vittu. Okei, eli antakaa meille vuosi. Ei edes tarvii vuotta. 11 kuukautta, niin sit lähtee. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. YouTubesta morjesta. Nyt on baarit käyty. Nyt ollaan menossa takas kämpille. Kiitos, jos tulit pop-upiin. Ja nyt me ollaan ihan vitun skarppina. Hyvää yötä. Pop-upit on nyt taputeltu ja jatkot on juhlittu, niin kuin varmaan vähän naamasta näkee. Mä ajattelin, että mä haluaisin heittää tänne vielä muutaman sanan videon loppuun, koska sitä varten mä tänne YouTubeen halusin tulla alun perin, että mä pystyn puhumaan ihmisille, joita kiinnostaa yli sen 60 sekuntia, mitä yleensä TikTokissa. Ihan ensimmäisenä tapahtuma oli ihan huippumenestys, ja siitä mä haluan ensimmäisenä kiittää kaikkia teitä, jotka millään tavalla tuette meidän toimintaa, seuraatte meitä, katsotte meidän sekoiluja, ostatte meidän tuotteita, mitä ikinä. Toiseksi mä haluan kiittää Ottoa ja Ollea, jotka on siis painanut viimeisen 2 viikon aikana ihan järkyttävän pitkää päivää ja tehnyt semmoista duunia, mitä ei niinku itse pystyisi tohon. Ihan vitun isot respektit äijille. Ja sit se asia, minkä takia mä halusin vielä tänne loppuun tän pätkän laittaa, on se, että niin kuin monet tietää, mä valmistuin koulusta ja en päättänyt hakea mihinkään töihin, vaan päätin niin kuin ihan full timena tätä hommaa tehdä, tätä yrittäjyyttä ja sosiaalista mediaa. Ja mä eilen kävin yhden keskustelun yhden äijän kanssa ja se tuli laittaa mulle vielä viestiä, että hei, että tää niin kuin antaa hullua motivaatiota, että yritän tehdä saman, että niin kuin somen lähtee tekemään ja näkee niin kuin konkreettisesti mitä täällä voi saada aikaan, niin kuin, että todella iso respekti ja näin. Ja siitä mä halusin tulla nyt puhumaan tänne. Jos sulla on joku unelma, ollut vaikka lapsesta asti, niin älä luovuta sen kanssa sen takia, että se olisi liian niin kuin naurettava unelma tai jotain vastaavaa. Koska jos ihan rehellisiä ollaan, niin mun elämä on heittänyt viimeisen 3 kuukauden aikana ihan kuperkeikan. Ja toikin pop-uppi, kun mä katoin sitä, mä olin silleen, että tää on ihan uskomatonta, että mä olen mukana tässä hommassa. Jos 3 kuukautta tai 4 kuukautta sit saisit kysynyt, että hei, että uskoisit sä, että sä oot tämmöisessä mukaan, mä sanoisin, että älä puhu naurettavia, toi on ihan uskomaton homma. Mut todellisuudessa se ei oo. Ja sit sä mietit, että kuka ton koko homman järjesti. Vittu, 3 hökälettä ilman mitään apua tai tukea muilta yrityksiltä tai mitään tällaista. Mitään, niin kuin, kaikki on tehty itse. Ja me järjestetään tommonen pop-uppi, jota ei edes voi niin kuin pop-upiksi enää kutsua, vaan se on rehti tapahtuma. Ja sit miettii, että okei, no mut nää ei pysty, mut miksi mä pystyn, en mä pysty. Me ollaan vittu todella tavallisia,
tai oikeastaan vielä tavallisesta niin kuin alas. Jos miettii, niin kuin, me ei olla mitenkään överifiksuja, todennäköisesti vähemmän fiksuja kuin ihmiset niin kuin keskiarvollisesti. Me ei olla mitenkään överi bisnesmiehiä tai osata bisnesjuttua. Me ollaan ihan todella tavallisia tyyppejä, jotka vaan on päättänyt, että hei, nyt tehdään tämmönen juttu. Niin jos vittu me pystytään tekemään noin upea ja hullu juttu, niin miksi vitussa sä et pystyis? Mä en niinku hiffaa. En mä tiedä, ihan sama. Jos sulla on joku unelma, niin, tai oli lapsena joku unelma, tehdä jotain, niin älä kuoppaa sitä sen takia, että toi on niinku liian uskomaton tai tota ei voi saavuttaa, koska kyllä voit. Mä haluan sen sanoa ihmisille. Mut ehkä mä oon jäppäillyt tarpeeksi. Kiitos kaikille, jotka tuli pop-upiin. Kiitos kaikille, jotka tukee meitä. Ihan hullua. Ja kiitos, että katsoit videon. Peace.